Täällä on aika lämmin. No niin, nyt on Jyväskylää tultu. Tultiin tähän kämpälle. Katsotaan miltä näyttää. Siinä Härmälän smootteri. Ruokaostokset tehtiin. Maitoa. Kyllä näillä eväillä viikonloppu pärjää. Ainakin tärkeimmät ostettu. Näköalat. Lonkero maistuu. Täällä on saunat. Just pistettiin lämpenee. Vähän pimeätä oikein mennä näkyä. Tiedä tuleeko tuolle valo jostain erikseen, mutta perussa on. Saiko viileä? Joo, mä laitan 19, kun täällä on ilmanen V-vaihe. Jaha. Ei, sillä täältä tulisi aamulla. Mikko? Kyllä. Täällä on etätä. Ei, täällä on näitä ravintoja. Mitä on? Joo, niin on. Siinä oli vaikka mitä. Makuuhuone. Tuolla on parvekkeella. Tuolla on ihan makea lattia. Näköalat. Ja tämmöses kelpaa muutama päivä olla. Mikä jottei. Ja mä luulen, että otetaan tosta. Ui. Noin. Ei onneksi oma kämppä, ei haittaa. Istutaan ja sit rentoudutaan. Kesää.